Moikka! Mun nimi on Bettina ja te olette tullut Great Peoplein tilaisuuteen, jossa mä aion nyt selvittää, että missä fasilitointi asuu. Ja sitä varten mä oon pyytänyt sertifioidun fasilitaattorin Iiron tähän paikalle ja ajattelin aloittaa nyt susta selvittämällä, että missä se fasilitointi asuu. Kertoisitko sä vaikka ihan ekaksi, kuka sä oot ja mitä ihmettä sä mahdat tehdä päivätyöksessä? Joo, moi Bettina. Kiva olla täällä. Joo, mä oon tämmönen ohjelmistoalan konsultti. Mä oon tuolla asiakasyrityksessä auttamassa niitä yhdistämään ihmisiä ja teknologiaa ja sitä kautta tekemään sitä hyviä ohjelmistotuotteita, joita ihmiset tykkää käyttää ja paikkoja, joissa ihmiset tykkää olla töissä. Okei, okay. Eli ootas nyt, mitä sinne teknologia ja ihmiset? Joo. Tää on se. Joo, monesti meillä on semmoinen haaste näillä teknologia-ihmisillä, että me ei oikein osata puhua niille muille ihmisille. Ja sitten muut ihmiset ei oikein ymmärrä sitä teknologia-ihmistä. Sitten me niin kun puhutaan, mitä sattuu, eikä oikein ymmärrä toisiamme. Niin me yritän sitä rakoa pienentää. Van, sä oot tässä jonkinlaisena, en tiedä onko tulkki oikea sana, mutta jollain tavalla sä ymmärrät siis sekä ihmistä että teknologiaa. Kyllä, molempia jonkun verran. Okei. Kenelle sä työskentelet? Tai niin kuin, kuka on sun niin kuin asiakas? Miten sä sitä kuvaisit? No mun asiakkaat on lähtökohtaisesti tämmöisiä keskisuuria tai suuria yrityksiä, joissa on ollaan rakentamassa jotain tuotetta. Esimerkiksi tällä hetkellä asiakas, jossa on pitkään jo rakennettu tuotetta, joka on ollut tosi vaikea saada maahan. Ja on ollut tosi niin kuin läpinäkyvyys sen tuotteen kehityksessä on tosi haastavaa. Ja tämmöistä niin kuin sattuu monesti, eikä se, että jos organisaatiolla itsellään ei välttämättä ole sellainen niin kuin hyvä kommunikaatiokulttuuri tai sitten ehkä hyvä niin kuin tiimihenki siellä tiimissä tai muuta, niin se myös johtaa sellaisia haasteita, että sinne tarvitaan ulkopuolelta jotain apua ihmisiä auttamaan. Ja tämä korostuu erityisesti isommissa organisaatioissa sen takia, koska siellä rakentuu paljon siiloja, siellä kommunikaatio on vaikeampaa kuin isompi määrä ihmisiä, prosessit on jäykkiä, ja ihmisten vaikutusmahdollisuudet eivät välttämättä ole niin hyviä, jolloin ne myös se niin kuin kulttuuri siellä sisällä muuttuu semmoista vähän passiivisemmaksi. Okei. Ja mikä se on se tyypillinen ongelma tai tyypilliset ongelmat, johon se asiakas tarvitsee just sun apua? No tyypillisimmät ongelmat on se, että esimerkiksi se mitä tehdään aina vähän eri tavalla. Että niin kuin, vaikka jos ajatellaan vaikka laatua, eli sitä mikä tulee ulos sieltä toisesta päästä se tuote, niin se on yhdestä näkymästä vähän toisenlainen kuin toisesta ja jokaisella on vähän niin kuin omalainen käräjäinen siellä tiimissä ja se tiimi ei välttämättä ole pelisääntöä siitä, miten me tehdään sitä tuotetta. Tai kukaan, joka vastaa siitä tuotteesta, ei oikein osaa kertoa, että minkälainen se tuotteen pitäisi olla, vaan ne on enemmän sitten niin kuin sanoa, että tehkää nyt tämmöinen tuote ja sitten ne kehittäjät tekee siellä parhaansa, joka kuitenkaan ei riitä siihen kokonaisnäkemykseen, koska he ei ole asiantuntijoita siinä, vaan on asiantuntijoita siinä teknologiassa ja siinä sen käytössä. Ja sä oot nyt sitten jotenkin päätynyt elämässäsi tämän fasilitoinnin kanssa myös tekemisiin, niin miten sä oot tämän fasilitoinnin elämässä löytänyt tai miksi fasilitointi? No, jo ennen sitä, kun mä niin kuin löysin tämän fasilitoinnin tämmöisenä niin kuin asiana, jota voi opiskella ja oppia ja muuta, niin se on lähtenyt mulla siitä, kun mä olin ensimmäisessä kehitystiimeissä ihan kehittäjänä tekemässä vielä silloin, kun olin palkkatyössä. Ja silloin on tullut vastaan tämän niin kuin esimerkiksi ketterien menetelmin ja Scrumin myötä. Siellä on tämmöisiä seremonioita ja siellä on tämmöisiä tapoja tehdä asioita toistuvasti. Ja niin kuin mä ajattelen, että siinä on se, että tavoitehan on siinä se, että meillä tehdään toistuvasti samoja asioita, riippumatta siitä, mikä se ongelma on, mitä me ratkaistaan, meillä on viitekehys siihen ympärille. Ja siellä on paljon tämmöisiä fasilitoituja tilaisuuksia, jotka on kuitenkin aika, niin kuin, se viitekehys määrittelee tosi paljon siitä, jolloin se tuo tukea siihen. Mutta sitten mulla on ollut hyviä niin kuin, roolimalleja siihen, että mitä voi olla hyvä fasilitointi ja mitä voi olla hyvä esimerkiksi semmoinen Scrum Masteri, joka sitten saa sen tiimin tekemään yhdessä töitä ja kysyy niitä oikeita kysymyksiä ja yhdistää niitä ihmisiä toisiinsa. Ja siitä mä oon sitten niin kuin, lähtenyt kehittymään ja itse olen toiminut Scrum Masterina välillä asiakkailla. Tällä hetkellä toimin ihan sen takia, koska
siellä ei ole ollut semmoista kulttuuria, että siellä olisi semmoinen vahva agiili niin kuin mindsetti. Tai, vaan enemmänkin on sanottu, että nyt me tehdään tätä agilea, mutta kukaan oikein tiedä, mitä se tarkoittaa ja miten sitä tehdään ja miten on ne taidot siitä. Niin mä oon siitä niin kuin lähtenyt sitten kehittämään sitä, että koska mun mielestä fasilitointi liittyy kaikkeen vuorovaikutukseen on se, niin kuin, ja varsinkin asioiden johtamiseen. Et kun lähdetään vaikka tekemään päätöksiä, niin meidän pitää pystyä tekemään tehokkaasti päätöksiä. Ja Great People puhuu paljon päätöksenteossa siitä, että on erilaisia päätöksentekomalleja, jotka on, että pomo päättää päätöksentekomalli. No, jossain tilanteessa toimii, mutta jos tehdään kehitystiimissä töitä, niin se ei ole hyvä malli. Kehitystiimi ei ole silloin aktiivisesti mukana ja silloin ei saada sitä kaikkea potentiaalia mukaan. Vaan silloin pitäisi pyrkiä enemmän siihen ryhmäpäätöksentekoon. Ja fasilitointi on siihen poistava tapa, että esimerkiksi saadaan ihmiset mukaan keskustelemaan siitä, kun on jonkinnäköinen kehys, jonkinnäköisiä työkaluja siitä, miten kaikki ihmiset osallistetaan. On ne sitten niin kuin enemmän sisäänpäin kääntyneitä tai ulospäin kääntyneitä. Et siinä tulee monesti se, että jos joku on tosi sisäänpäin kääntynyt, niin se ei puhu mitään ennen kuin sille sanotaan, että voi että kertoisiko se tästä. Mm. Jos joku on tosi ulospäin kääntynyt, niin se puhuu enemmän kuin pitäisi ja kukaan muu ei sitä puhuttua. Niin fasilitointi on loistava keino tähän ryhmäpäätöksentekoon. Saanko mä kiinni, että ainakin nämä ketterät tiimit, ketterät organisaatiot on jotain sellaista, mistä tämä fasilitointi on tullut sua vastaan tai jos sitä myös tänä päivänä näet, että hyödynnät? Kyllä, ehdottomasti. Ja sehän on, puhut ketteristä organisaatioista, niin ketteryyteen liittyy myös paljon semmoista niin kuin hypeä ja paljon semmoista, että me tehdään ketterästi täällä. Mm-hmm. Todellisuus ei välttämättä aina kohtaa sitä. Ja niin kuin tahtotila on hyvä, mutta siellä ei välttämättä ole semmoista niin kuin mallia tai semmoista drivea tai johtamista niiden asioiden ympärillä, jolloin sitten se jää sille niin kuin puheen tasolle. Mm. Että vaikka tehdään ketterästi päätöksiä tai niin kuin, että otetaan niin kuin esimerkki, että kysytään vaikka asiakkailta palautetta, millä tavalla se palauteprosessi menee, miten se vaikuttaa siihen meidän tekemiseen. Että ollaanko me päätetty 2 vuotta etukäteen, mitä me tehdään, vai katsotaanko 2 viikon päästä, että hei, mitä asiakkaat on sanoneet, muutetaan meidän suuntaan. Niin siihenkin liittyy fasilitointi vahvasti, koska meidän pitää ottaa se palaute jotenkin sisään, työstää se läpi jollain menetelmällä ja sen jälkeen viedä se sinne meidän kehitystyöhön. Joo. Näin se varmasti on itse kullakin, että moni kauniskin tapa toimia tai yhteistyömuoto, niin jos se jää puheen tasolle, niin sitten ollaan ehkä vähän pulassa sen kanssa. Miltä se susta näyttää tai on näyttänyt aikaisemmin tai historian valossa, jos ei osata fasilitoida tavallaan, jos ei tarvitse olla hallussa, niin minkälaista se työskentely on? Mitä sä sanoisit? No, yksi sellainen tosi konkreettinen asia on tämä päätöksenteko. Ja. Eli joko sitten tehdään huonoja päätöksiä sillä, että joku yksi päättää, eikä oikeastaan puhuta voimia, ja sitten ei ole sitä osallistumista siihen, ja ne ihmiset ei ole mukana siinä päätöksessä. Tai toinen vaihtoehto on se, että puhutaan tosi paljon asioista, mutta ei ikinä päätetä mitään. Ja yksi tämmöinen niin kuin asia vielä, mihin mä oon törmännyt paljon, joka mä uskon, että ihmiset on tästä myös eri mieltä tosi paljon, mutta se, että tehdään kompromisseja sen takia, koska ei osata johtaa päätöksentekoa. Mm. Eli tehdään niin kuin kompromisseja sen takia, että kaikki olisi tyytyväisiä, eikä sen takia, että löydettäisiin semmoinen, niin kuin sen ongelman tai sen liiketoiminnan kannalta hyvä ratkaisu siihen asiaan. Vaan enemmänkin se, että kaikki on nyt osallistunut tähän päätökseen. Niin mun mielestä se on aika vaarallista ja se johtuu, mä näen, että se johtuu siitä, että ei osata osallistaa niitä ihmisiä oikealla tavalla siihen päätöksentekoon. Vaan sitten vaan enemmän ollaan niin kuin, yritän, ettei vaan nyt tulisi paha mieli tai näin. Mutta mun mielestä se on ihan niin kuin, se on vaan työkaluista kiinni. Et ihmiset voi olla tyytyväisiä päätöksiin jossain, joka ei ole kompromissi heidän omasta asiastaan silloin, kun se prosessi on hoidettu oikein. Joo. Se on varmaan ihan tyypillinen niin kuin haaste tavallaan, että jos ja kun lähdetään ryhmässä tekemään päätöksiä, niin sitten me lopulta saatetaan saada niin kuin tosi latteen lopputulos tavallaan, niin kuin, joka ei oikeastaan ole kenenkään mielestä hyvä, jolloin se ei palvele tavallaan ketään. Jos on kompromissi, jossa ei palvele niitä osallistujia, mutta ei välttämättä myöskään niitä liiketoiminnan tavoitteita tai projektin tavoitteita, joita siihen on sillä hetkellä asetettu.
Kyllä. Joo. Ja just tähän päätöksentekoon liittyen se, että niin kuin minkä perusteella niitä päätöksiä myös tehdään. Mm. Että ihmisillä on paljon niin kuin näkemystä ja on mielipiteitä ja on tärkeää kuunnella niitä. Mm. Mm. Mutta sitten esimerkiksi, jos mennään, niin puhutaan ketteryydestä ja tämmöistä niin kuin ketterästä päätöksenteosta, niin sen pitäisi myös nojata johonkin faktoihin. Mm. Siihen, että, niin kuin, että tässä on hyvä esimerkki semmoinen, että asiakas ei tiedä, mitä se haluaa. Mm. Että sun ei pidä kuunnella sitä sen ratkaisua, vaan pitää ymmärtää sen ongelma. Mm. Niin sitten voi lähteä ratkaisemaan sitä ongelmaa. Jos sä kuuntelet asiakkaan ratkaisua, niin sä luultavasti niin kuin menet metsään sen. Mm. Niin tässä on ihan sama asia, että sun pitää paneutua sinne niihin syihin siellä. Ja siinä on esimerkiksi niin kuin tämmöisiä erilaisia menetelmiä sitten, jotka tulee, missä fasilitointi auttaa, mutta esimerkiksi jos ajatellaan vaikka tämmöisiä, että kysytään 5 kertaa miksi, mm. niin sehän on niin kuin tämmöinen yksinkertainen prosessi, missä päästään juurisyihin. Ja senkin voi tehdä tosi huonosti sillä, että aletaan syyttämään ihmisiä, aletaan kaivamaan niitä syitä, tai sitten otetaan ne fasilitoinnin keinot käyttöön ja pyritään keskittymään siihen, että mitä tapahtui ja miksi ja miksi, ja sitten strukturoidusti käydään sitä läpi. Eli fasilitoinnissa ei ole aina kyse siitä, että lähdetään niin kuin, että on joku hirveän hyvä suunnitelma koko asiaan, vaan se on niin pari juttua, mitä sä muistat, niin sä voit hyödyntää sitä ihan missä vaan. Ja varsinkin vaikeassa tilanteessa se on äärimmäisen hyvä niin kuin muistaa muutama sääntö. Totta, totta. Jos sun pitäisi muistella, mikä oli sun viimeisin tilanne, jossa sä hyödynsit fasilitointia, niin missä viimeksi käytit? Me viimeksi käytin tuolla asiakkaalla. Meillä on tämmöinen, tehdään tämmöistä skaalautuvaa agile-kehitystä. Puhutaan tämmöistä SAFE-viitekehyksestä. Mm-hmm. Ja siinä on useita tämmöisiä kehitystiimejä siinä. Mutta siinä puhutaan tämmöistä junista. Ja tämä juna on hauska. Se on niin helppo ymmärtää, että me ollaan, jokainen tiimi on yksi junan valmiin, ja se juna menee samaan suuntaan. Se kiihtyy samaan vauhtia ja se jarruttaa samaan. Sitten siellä junassa on myös konduktööri, jossa on tämmöksi niin kuin, sen, no se on nyt sehän sen junan konduktööriksi. Niin me järjestin tämmöisen retrospektiivin sillä junalla sitten, missä oli tavoitteena niin kuin näitä tiimejä vähän sekoittaa keskenään, että ne vähän puhuisi keskenään asioista, että ne ymmärtäisi sen, että ne on haasteet, mitä niillä on, niin ei ole pelkästään niillä tai niiden tiimissä, vaan ne on myös siellä junassa. Ja siihen sitten suunnittelin tämmöisen retrospektiivin, missä heille laitettiin heidän omien sanansa mukaan pesukoneeseen, jossa he sitten joutu tai pääsi. Se on vähän niin kuin, se on aina vaikeeta niin kuin Greatin valmennuksessakin sanotaan, että se fasilitointi on välillä semmoista, se on niin kuin raskasta ihmisellä, kun sä oot workshopissa ja näin. Ja se on vähän sama tilanne. Että ihmiset kuitenkin nautti siitä, että ne sai, niin käydä näitä asioita, mutta se oli raskasta, kun ne joutui puhua paljon eri ihmisten näistä eri asioista. Mutta siitä sitten lopputuloksena saatiin se, että ihmiset oli niin kuin yhtä mieltä siinä junassa, mitä ne haasteet on. Ja se oli ainutlaatuinen hetki siinä, että ne ihmiset ymmärsivät, että nämä on niin kuin yhteisiä asioita, eikä pelkästään meidän tiimin asioita, vaan sen paljon isomman joukon. Ja silloin myös se niin kuin omistajuus niistä ongelmista ja niiden ratkaisemisesta on paljon vahvempaa. Mm. Ihan mahtava esimerkki. Pakko kysyä jotain tästä, kun tämä on selkeästi ollut ihan oikea työpajatilanne. Niin kuin, taustata mulle vähän, että et monta osallistujaa siellä oli ja oliko se niin kuin paikallinen tilaisuus vai etävä, minkälainen, kerro mulle jotain, niin mä saan kiinni, että minkälainen tämä junan retro oli. Joo, no se oli tämmöinen työpajana aika lyhyt, että siinä oli tämmöinen tiukka 1,5 tunnin aikajänne, jolloin kaikki nämä työpajan vaiheet, niitä ei tullut käytyä läpi, tai ei voinut sen suunnitelmaan sisällyttää sillä tavalla, kun voisi toivottavasti koko päivän tai puolenkin päivän workshopista. Mutta se oli tämmöinen etätilaisuus, 25 henkeä, jossa käytettiin sitten tämmöisiä, käytettiin breakout roomeja ja sitten tämmöistä niin kuin lappuseinää, niin saa näitä lappuja sitten virtuaalisesti laittaa. Ja siinä keskityttiin paljon siihen, että otettiin erilaisia menetelmiä mukaan, että erilaiset ihmiset pääsee mukaan. Eikä tein paljon tämmöistä itsenäistä työskentelyä, että mietitään tämmöisiä haasteita, mitkä liittyy siihen meidän yhteiseen tekemiseen. Sen jälkeen pistettiin ihmisiä pareihin keskustelemaan siitä ja löytämään niitä, että
että mistä me ollaan samaa mieltä näistä, mitkä näistä on tärkeitä. Ja siitä sitten lähdettiin niin kuin työstämään tuomaan sinne isoon ryhmään taas. Ja sitten, mutta se pesukone pyöri siellä sen verran, että ne oli sitten niin kuin, se oli 3x3 hengen ryhmissä kaikki. Eli ne näki siinä aina matkalla sitten niin kuin 6 eri ihmistä ja puhui niiden kanssa, jolloin ne alkoi löytämään sitä yhteistä sävelä siitä, mitä ne haasteet on. Ja sitten ne vasta tuotiin sinne yhteiselle näytölle. Ja sitten kun tässä oli tosiaan tämmöinen aikahaaste, niin aina kun me mennään näihin toimenpidevaiheisiin, niin se siirtyy, siitä tulee tämmöistä ryhmätyöstä, siitä tulee tosi henkilökohtaisesti niistä asioista. Että ne ei ole enää sitä, että mitä me voidaan tehdä, vaan se on sille, että mitä minä voin tehdä tai mitä sinä voit tehdä. Niin sitten me lopetettiin tämä tilaisuus siihen, että kun oli tunnistettu nämä tärkeimmät haasteet täältä, niin jokainen toi sinne taululle niitä asioita, missä he uskoo, että, tai niitä tapoja tai asioita, millä he voi vaikuttaa siihen, että miten se juna toimii. Ja siitä sitten tämä meidän junan konduktori otti nämä asiat hoitoonsa itselleen ja jakaa niitä tehtäviä. Ja tässä on tämmöinen äärimmäisen tärkeä ajatus siitä, että me ei pakoteta ketään mihinkään, mutta me tarjotaan ihmisille tilaisuus puhua asioista, mutta sen lisäksi myös vaikuttaa niihin suoraan sillä, että me sanoisimme käden pystyyn ja sanoo, että ei minä, nyt minä haluan tehdä tällä asialla jotain. Ja sitten jos minä haluan ja hän haluaa, niin sitten meistä tulee vaikka pari ja me mietitään yhdessä sitä asiaa. Ja mun mielestä se on niin kuin paras mahdollinen lopputulos siihen, että ihmistä saadaan sen verran irti, kun he uskaltaa siinä tai pystyy siinä hetkessä antamaan. Ja ehkä vähän enemmän, koska on painetta. Joo. Mä luulen, että se vanha nakituskulttuuri, jossa on niin kuin kaikkea muuta paitsi vapaaehtoisuuteen perustuen haettu tekijöitä täskeille tai toimenpiteille tai ensin keksitty, niin siinä on niin kuin vähemmän semmoisia voimautuneita ihmisiä, jotka sitten ottaa ja tarttuu oikeasti niihin tekoihin. Kyllä. Versus tuo malli, jossa ihmiset itse vastuutetaan. Ja tässä on semmoinen äärimmäisen tärkeä asia, mikä liittyy asiantuntijaorganisaatioihin. On se, että kun aikaa on rajatusti, rahaa on rajatusti ja niin kuin, no, kaikkea. Ihmisillä on liikaa tekemistä erinäisistä syistä, mutta kaikki tietää tämän arjen. En usko, että kukaan on silleen, että niin kuin asiantuntijaorganisaatioissa, varsinkin jossa se niin kuin työn määrä on lopullinen. Ei kukaan ole silleen, että aiko on tylsällä ja vähän töitä. Niin tähän liittyy semmoinen tärkeä asia, että se fasilitaattori siellä ei yleensä tai ei niin kuin ole pelkästään fasilitaattori, vaan se on myös asiantuntija, jolloin meidän tulee haaste siinä, että miten se rooli asettaa. No esimerkiksi tässä workshop-tapauksessa mä tein niin kuin alusta asti, mä sanoin, että mä voin tuolla vetää tätä, mutta mä en osallistu siihen. Ja se on niin kuin se helpoin malli. Mutta sitten kun sä puhuit just tästä nakituskulttuurista, niin arvaatko kuka se on, kenellä se nakki tulee, jos lähdetään vetämään tämmöisellä fasilitaattoriasiantuntijan roolilla? Osaatko sanoa? No, kerro sä. No se on se asiantuntijan rooli siitä fasilitaattorista. Eli se on nyt sitten se, niinku, joka vetää joko sitä tiimiä tai ohjaa sitä tiimiä, eli se on nyt sitten se Scrum Masteri, tai tässä tapauksessa se voi olla se junan konduktööri. Tai sitten se, niinku, sit se on se, joka puhuu paljon, mut se ei ole se ihminen, jolla on välttämättä se kaikki taito, aika tai halu tehdä niitä asioita. Vaan se on se, jota osoitetaan, että toi tietää, mitä se tekee. Ja se on niinku, monesti se on semmoinen johtajatyyppi. Ja se on jo ylikuormitettu valmis. Ja mä luulen, että tämä on se perusvirheajatus monessa on se, että juuri se, joka tietää asiasta eniten tai jonka suu käy eniten, niin laitetaan se vetää se tilaisuus. Vaikka tosiasiallisesti, niin kuten sanoit, niin se, jolla olisi ehkä paremmat fasilitointitaidot hallussa, niin voi olla joku ihan toinen, jopa sen projektin tai tiimin ulkopuolella kokonaan. Kyllä. Ja se on myös haastavaa sitten, niin kuin, se on haastavaa, jos se on se ihminen, joka tietää eniten, joka on se fasilitaattori. Niin silloin joko sen pitää olla hyvin tietoinen siitä fasilitaattorin roolista, no sitä oppii paljon niin kuin tekemällä jo virheistä tai koulutuksessa myös, että
että mikä se on fasilitaattorin rooli ja miksi se on niin tärkeää pysyä siinä. Se on myös tosi vapauttavaa, koska sä voit sitten niin siinä vaiheessa keskittyä siihen prosessiin. Ja se on tosi tarpeellista. Mutta niin asiantuntijaorganisaatioissa niin on tärkeää miettiä se, että kuka fasilitoi ja ketkä on asiantuntijoita. Ja niin kuin siitä se lähtee rakentamaan sitä. Mitä ikinä tehdään. Ihan tuo roolihaaste on sellainen, mistä kuulee puhuttavan paljon ja kuulee puhuttavan jatkuvasti. Ja toisaalta myös asia, jonka kanssa ei varmaan koskaan valmiiksi tulla niin kuin sen osalta, että yleensä meillä on siellä työelämässä se tupla roolitus ja sitten vaan per tilaisuus tai per hetki voi tehdä niitä valintoja, että kummassa roolissa. Mä ajattelen jotenkin sitä, kumpi rooli tai mikä rooli palvelisi tätä tilaisuuden tarkoitusta tai tavoitetta parhaalla mahdollisella tavalla. Ei niinkään, että mikä olisi minulle mieluisaa tai niin kuin siltä kannalta enemmän sen tilaisuuden tarkoituksen tai tavoitteen. Kyllä. Ja siinä on niin kuin tosi tärkeä taito se, että sä pystyt astumaan ulos sieltä itsestäsi ja miettimään sitä, että mitä me halutaan saavuttaa. Että se ei ole enää sitä, että mä menen nyt tuonne retroon katsomaan, mitä siellä tapahtuu, vaan se on sitä, että mitäs me haluttaisiin saavuttaa tuolla, ja voidaan vaikka niin kuin jutella siitä yhdessä, että meillä on nyt tämmöinen tilaisuus, että mitäs me haluttaisiin saavuttaa siellä. Sen sijaan, että mennään sinne, nyt me tulimme, miten me tehdään? Se on varmasti just näitä tilaisuuksien suunnitteluun. Ei ehkä koskaan tule varattua niin riittävästi myöskään niin kuin sitä aikaa ja vaivaa, että me mietittäisiin hetki ihan oikeasti, että mikä tämän funktio ylipäänsä oli. Joku syyhän sille on, miksi tämä kokoontuminen on päätetty järjestää. Kyllä. Ja niin kuin mielestäni siihen, kun se ei vaadi hirveästi. Se, että sä pistät sen ajatuksen ja sä vaikka 15 minuuttia kirjoitat ylös jotain asioita, että mikä se on se ongelma, kun me lähdetään ratkaisemaan? Se, niin kuin, se on tämä ykkösasia, että mikä se on se kysymys, mitä me lähdetään ratkaisemaan? Jos ei se ole edes selvä, niin ei se ole mitään muuta. Sitten sä voit miettiä, että no, et ketä ihmisiä sinne tulisi ja miten me päästään tähän, niin kuin, tähän meidän niin kuin päätöksi tai tulokseen, haluttuun tulokseen. Ja siitä ei vielä tehdä liian monimutkaista. Koska niin kuin, sitten loppupeleissä siellä on, niin kuin, siellä on erilaisia ihmisiä. Ne ei välttämättä osa on semmoisia, että ne kestää tosi paljon sitä, kun on paljon liikkuvia osia ja on tosi paljon aktiviteettia ja kaikkea muuta. Ja osa on semmoisia, että ne tarvii sitä aikaa miettiä itsekseen, ne tarvii sitä niin kuin, tilaa siellä ja näin. Niin silloin on tärkeää myös, että se tilaisuus on semmoinen, että se on kaikille sopiva. Joo. Varmasti tosi tärkeää siinä vaiheessa, kun lähtee suunnittelemaan, että ne työskentelytavat on sopivia myös sille ryhmälle. Huomioi sen ryhmän, mihin he on tottunut. Musta toi mikä pesukoneen vertaus, kun se äsken oli tuossa työpajasta. Kyllä. Niin, mä luulen, että mä varastan tuon käyttöön, koska se ehkä kuvaa myös sitä, että niin kuin meidän on myös tärkeä fasilitaattoreina ymmärtää, että minkälaiseen asemaan me laitetaan ne osallistujat. Että se ei ole ihan helppo paikka monelle meistä. Ei ole. Ja kyllä mä niin kuin sanoisin, että kyllä niitä osallistujia pitää haastaa myös. Joo. Mutta älä haasta sillä prosessilla. Sen prosessin ei pidä olla vaikea, mutta se asia voi olla vaikea. No. Ja niitä meillä on myös työelämässä riittää. Vaikeita asioita, kun otetaan pitää prosessit ja työskentelytavat sen verran simppelille, että niistä selvitään. Tuleeko sinulle mieleen jotain muuta, mitä sinulla on tuossa fasilitoinnista pyörinyt mielen päällä? Jotain, mitä sinä haluaisit sanoa tähän loppuun? No niin kuin mä puhuin aikaisemmin siitä, niin kuin niistä, että on muutama semmoinen työkalu tai muutama sääntö, mitä mukaan mennään. Niin mä niin kuin mietin, että mun elämässä on se sitten niin kuin työpaikalla tai yksityiselämässäkin, niin se, että ymmärtää esimerkiksi ihmisten perustarpeet, ymmärtää niin kuin miten rakennetaan vuorovaikutustilanteita, ymmärtää miten puhutaan vaikeista asioista, ymmärtää miten aktivoida ihmisiä. Ja niin kun saada niitä oikeanlaiseen mielentilaan. Niin on sellaisia taitoja, että vaikka niitä kutsuttaisiin fasilitointitaidoiksi, niin mä sanoin, että ne on niin kun elämäntaitoja. Ja se on mun mielestä semmoinen hieno asia, että mäkin olen tosi paljon opiskellut elämässä niin kaiken maailman juttuja ja ihmisten kanssa käymistä. Ja mun mielestä tämä fasilitointi on tosi hyvä jatko siihen. Jos tekee ihmisten kanssa mitä vaan, usein ne tekee, niin silloin niin kun ne työkalut, mitä siellä tulee, auttaa siinä vuorovaikutuksessa. Ja
myös sitten näissä vähän niin kuin kovemmissa asioissa niin kuin päätöksenteossa. Ja siitä mä olin yllättynyt, kun mä tulin koulutukseen ja sertifiointiin, että kuinka paljon se vaikuttaa myös siihen, miten mä teen päätöksiä tai keskustelen ihan arjessa. Joo, ihan kuulla. Voi vitsi. Joku joskus taisi sanoa, että et fasilitoinnista kansalaistaito tai joku tällainen kommentti, niin mä poimin tässä tämmöisen ajatuksen fasilitoinnista kansalaistaito. Kyllä. Ja mä en tarkoita sitä, että kaikkien pitäisi olla niin kuin huippufasilitaattoreita tai sertifioituja näin Grapein näkökulmasta, mutta niin kuin tarkoitan sitä, että se, että sä joudut tai pääset, riippuu tilanteesta, vetämään jotain niin kuin työpajaa tai työpajan osaa ihmisille, niin se asettaa ihan uuden perspektiivin siihen, että miten ne ihmiset ajattelee, miten ne toimii ja minkälaisia haasteita siinä vuorovaikutuksessa ja niin kuin esimerkiksi viestinnässä on. Ja tälläkin niin kuin, esimerkiksi fasilitoinnit opetetaan, että kaikki pitää kirjoittaa ylös, että ohjeet on ylhäällä ja sitten puhutaan aina futuurissa, ettei kukaan vaan lähde hätkyilemään, että kohta me tehdään nyt ihan rauhassa, ei vielä. Niin ne on semmoisia asioita, mitä esimerkiksi niin kuin vaikka urheilun valmentamisessa mä oon käyttänyt samoja taitoja. Miten mä oon ikinä miettinyt sitä? Totta. Joku varmaan käyttäisi lasten kasvatuksessakin tai jossain tämän tyyppisessä. Siihen erinomaisesti toimii, joo. Kohta me mennään. Nyt pysyt siinä paikalla hetken, niin kohta me mennään ja sitten me tehdään tätä. Joo. Tässä on ohjeet. Tässä on ihan kirjallisena. Nyt pitäisi varmaan käyttää vähän enemmän, että itsekään mahtuisi, että missä vaiheessa ollaan menossa. Kyllä. Ihanaa. Kiitos, että kerroit, missä fasilitointi asuu. Musta tuntuu, että mä tässä viisastuin toivottavasti teki. Kiitos Iiro Rahkonen, että jaoit meille. Kiitos, Vettina. Kiva käydä.